No niin, eli 13. toukokuuta 2012 ja Johanna Tukiaisen Seiskan videoblogi jatkuu. Videoblogia pyritään kuvaamaan joka päivä edelleenkin olen kipeänä, eli sairasloma on 17. toukokuuta määrätty. Kaupungille lähdetään Julian kanssa kohti kämpin terassille. Mä tavasin champagne ja Julia tavasin kokista. Mutta yksi syy, miksi mä lähden kaupungille, on se, että mä saan uuden lääkereseptin taas. Eli nyt on taas uusi antibioottikuuri, joka on erittäin vahva. Eli noin jotain 800-900 milligrammasia jotain lääkkeitä. Tähän vaivaan ei siis sovi mitkään virtsatieinfektiolääkkeet. Tässä on tosi makea mekko, niin kuin näette. Julia hankki tämän taannoiselta Espanjan matkaltaan Fuengirolasta. Ja mä laitoin sävyyn sulat korviin, eli sinisiä. Kun on kerran sininen mekko, niin siniset sulat, mun mielestä nämä niin kuin sopii sävyyn. Mä lainan sävyyn Julian kanssa. Ja sekä mulla että Julialla, anteeksi vaan nyt taas nähdä, että kaikki me vihaajat, mutta meillä on erittäin hyvä vaatemaku. Ja meillä on koruja, kenkiä, vaatteita ja kaikkea muita, niin aivan samat, mitä löytyy maailman tähdiltä. Esimerkiksi Kardashianien siskokselta ja Jennifer Lopezilta, Jessica Albalta ja niin edespäin.